Niin, mä nyt pistin sen poikki, kun toi on niin paljon nopeampi ladata tuommoinen puolikas tosta, kun et se lataisi 15 minuuttia tonne, kun sit se kestää, mulla kestää tuo lataaminen tuohon YouTubeen tuommoisen 15 minuutin pätkä, niin se on semmoinen 48 minuuttia. Mutta sitten taas, jos sen pistää puoliksi tai ihan tuollain pätkiä lyhkäiseksi paloiksi, niin sittenhän se on paljon nopeampi, ettei ei sinä sitten kestä istua niin kauan ja odotella sitä. Tai sitten tosiaan, että jos sattuu tulee joku sähkökatko, niin se on tehnyt muutaman kerran senkin, että vaikka ei yhtään mitään missään, niin se on pistänyt sen poikki joka tapauksessa. En mä tiedä, mistä sekin sitten se on, vaan ehkä joku yhteiskatko ollut tai jotain tämmöistä. Kuitenkin niin toi ADSL tekee aina välillä semmoisen, että se pätkäsee kesken kaiken. Mutta sekin on paljon parempi vaihtoehto pistää senkin kautta kuin se, että kokeiltiin sitä mokkulaa semmoinen yhtenä päivänä. Niin ei siitä tullut yhtään mitään, se katko koko aika. Että täällä ei onnistu semmoinen ollenkaan, että jos sen kanssa rupeaa pelaamaan, niin sen kanssa tulee hulluksi. No onneksi siinä kävi sitten silleen, että sen pystyi palauttamaan, että ei siinä ollut, vaikka se olikin semmoinen, että se oli 2 vuotta sopimusta, mutta ne onneksi suostui ottaa sen takaisin. Koska sittenhän sen kanssa olisi naimisissa vieläkin. Eikä olisi minkäänlaista yhteyttä yhtään minnekään. Ja kuitenkin tuo internetti on niin kauhean tärkeä nyt sitten olevina tuossa. Eletään tietoyhteiskunnassa. Jota näköjään säästää kiimainen kissa. Siis, niin. Mä sitä jo mietin eilenkin, tai juttelinkin siitä asiasta, mutta en pistänyt sitä mihinkään, että mä ymmärrän nyt hirveän hyvin sen, että mitä yhteistä on näillä naisilla ja kissoilla. Miksi naisia sanotaan mirreiksi? Mistä se johtuu? Se johtuu tasan just tosta. Et kun ne on samanlaisia kiimaperseitä. Paitsi että kissoilla se kiimakausi on pikkasen pienempi. Ja niillä naisilla se on varmaan sitten ihan koko vuosi. 24/7/365. Mut mä tiedän, että mylviiks naiset ihan noin kovaa kuin noi kissat mylvii. Ja mylviiks ne syödessään. Niin kun toi mylvii, kun se syö kissan ruoka, niin sehän huutaa koko aika. Mut huutaaks naisetkin sit, kun ne syö vaikka jotakin salaattia, niin syöks ne sitten, huutaaks ne silloin salaatin syödessäänkin, että rau! Ei, ei helvettä sentään. On toi kyllä niin kovas. Joku näköinen sairaus toikin. Vaikka onhan se tietysti niin. Jos kutittaa vähän vai? Onko se sellaista sitten? Taitaa se sitten olla vissiin. Tosi tyhmää minusta. Mä en nyt oikein tiedä. En mä allekirjoita tota kyllä, en mä tolla ei tekisi ainakaan. Ihan koko aika tuolla laukkais ympäriinsä ja mylvis ja kieris ja hinkkais niin kuin joka puolella. Mä voin kuvitella, että siellä ei varmaan kauan saisi kävellä ja hinkkailla, kun sieltä saattaisi tulla semmoinen piipaa auto ja pistää valkotakkiset äijät pistää kyytiin ehkä jossakin semmoisessa paidassa, missä ei paljon pystyisi liikkua ja sanoa, että lähdetäänpäs rauhallisesti mukaan. Sitten oltaisiin jossakin suljetulla seuraavat niin kuin vähintään puoli vuotta. Ja vaan sen takia, että niin kuin toimitaan niin kuin kissa. Niin, kissa. Niin kuin Dooriskin tuossa. Mutta eihän siinä mitään. Se on luonnollista se. Eikä ole helvetissä. Ei mitään luonnollista. Kissoilla se ehkä on, mutta mujilla ei. Joo. Menitin taas ihan ihan persille mitään. Että taas, mistä tommosesta pitänyt? Ollenkaan. Itse asiassa mulla ei ole mitään asiaa. Ei minkäännäköistä asiaa. Mut pitäähän sitä joka päivä pikkasen jotakin höpistä, kun muuten sä saa höpistä itsekseen. Eikä se käynyt taas kivaa, kun sitten jos kävelee tuolla höpisee kauheasti itsekseen, ettei ilmaitu mitään hirveän hyvää syytä, niin kyllä sittenkin katsoo sen verran pitkä, että ahaa, toi on, ei toi, no nyt toi vähän niin kuin jotain pielessä, että pitäisiköhän soittaa auto. Pistää se vaikka esimerkiksi kyytiin ja vie se tonne
Niin, paitsi että niin, meillä ei olisi hullua huonetta täällä nykyisin enää, että kun Hattelmalla loppui, niin sitten on enää toi sairaalan suljettu osasto, mutta sekin on sen verran pieni, ettei siinä nyt ihan kaikki sentään mahdu, että kyllä täällä varmaan käppäili aika paljon semmoista porukkaa, mikä oikeasti joutaisi sinne. Niin. Mutta eihän sille mitään voi. En mä nyt itteni laske ihan niin hulluksi, että nyt olisi minkä suljetulle kuitenkaan lähtee tästä ihan vielä. Ehkä. Tai sitten pitäisi. Joo. Mutta en mä tiedä. Sitä on semmoinen, kun sitä on. Sitä on niin syntynyt semmoisen on, eikä sille mitään voi. Eikä se joudu ympäristön paineista, vaan se on ihan oma vika, kun sitä on valinnut, että sitä on just tämmöinen, kun sitä on. Hitto, että mun käsi puutuu muuten tämän kanssa, kun tätä pitää tässä ja yrittää itsensä kuvata kauhean taiteellisesti fiksusti oikumaan. Hieno. Olenpa mä hieno. Vitun hieno. Oho. Niin, munhan piti vissiin opetella sitä, että mä en niinku kiroilisko, jos vaikka sattuu tarvii sitä tuossa kesällä, ettei ei ihan hirveästi kuitenkaan siellä tekisi kaikennäköistä semmoista. Ainakaan kauhean se ääneen huutaisi mitään kummallista. Haa, mut tos mun tuli mieleen sen muuten. Sitä mun pitikin sanoa, että se tässä kyseisessä videossa oli muuten myös tästä saarioisesta. Saarioisten kuluttajapalvelu. Kun mä olin silloin siellä saarioisilla Laprassa tuuraamassa niiden kesälomia. Itse asiassa muuten talvilomia, koska se oli talvella. Kyllä. Joo. Niin sitten sinne ne teki piruutta jossain toisessa päässä siellä sillä se jutun, että kun siellä on se kuluttajapalvelu tai se, mikä voi soittaa, mikä sitten neuvoo kaikissa asioissa, niin se oli tehnyt semmoisen jutun, että se oli yksi perjantai, niin mä olin vissiin lähtenyt menee sieltä ja sinne oli kääntänyt kaikki puhelut sinne Labraan sitten. Sitten sen kaiken ohjassa piti vielä vastata niihin puheluihinkin sinne. Tosi mielenkiintoista, kun yksi kysyi semmoista, että yksi nainen, että miksi tässä kasvispitsassa näyttäisi ihan niin kuin tässä olisi hometta. No, eihän siinä mitään. Mä sit vaan siihen yritin kovasti selittää, että joo, se johtuu todennäköisemmin siitä, ehkä, että ei ehkä, vaan ihan varmasti se johtuu siitä, että tässä kasvispitsassa on siinä juustossa myös homejuusto, että se on sitä homejuustoa, mikä siinä näkyy, että ei siinä se varmaan kummempaa ole, että jos niin on kaikki muuten ok ja ei ole pahaa ja tämän myytipäivät on ja tälleen, niin se on se homejuusto, koska siinä kuuluu olla sellaista päällä. Sehän näkyy siinä silloin kyllä, siinä joukossa, niin kuin siinä mukaan olisi hometta. Sitten yksi kysyi niistä, mun muistaakseni se oli pinaattiletuista, että onko niihin käytetty siihen valmistukseen tai johonkin kohtaan niin, eläinperäistä rasvaa. Koska se oli, muistaakseni se oli muslimi ja se halusi tietää, sen takia sen eläinperäisen rasvan, että jos siihen on käytetty vaikka sian ihraa tai jotain muuta tämmöistä siihen paistamisvaiheeseen tai johonkin sinne joukkoon. Juu, kun oot sitten semmoinen ihminen, joka et ole oikeasti töissä siellä paikassa, että olet vaan niin kuin tuuraamassa lomia, olet laborantti Labrassa, etkä sä oot mikään, niin kuin sä et tiedä niistä tuotteista itse asiassa yhtään mitään, hevon huitsin nevaran helvettiäkään, niin millä tuommoiseen kysymykseen osaa vastata yhtään mitään, kun ei itsekään tiedä, mitä niistä on. Enhän mä edes tiennyt, mitä kaikkea ne valmisti siinä vaiheessa. Sen mä tiesin suurin piirtein, että mitä ne valmistettiin missäkin tehtaassa, että minkälaisia tuotteita. Että mitä tehtiin Valkeakoskella tai mitä tehdään Sahalahdella tai mitä Jyväskylässä tai mitä Huittisissa ja näin poispäin. Mutta enkä mä tiedä, onko ne nykyisenä silleen vai ei ole. Mut ei mulla ollut minkäännäköistä käsitystä, että onko pinaattilettuihin käytetty jotakin eläinperäistä rasvaa, kun ei ole. No se nyt ainakin on ihan varma, että lihaa siinä ei ole ainakaan ollut käytetty, että eihän siinä nyt ollut epäilystäkään siitä asiasta. Että näin ammattitaitoista, mutta se oli kyllä tosiaan niiden vikasia, kun missä ne oli kääntänyt sen puhelut sinne. Niin
ne varmaan kuvitteli, että siellä on joku niistä oikeista työntekijöistä töissä, niin että ne olisi varmaan ehkä saattanut osata vastata tuohon. Tai sitten ei olisi, koska tämmöisiä tuotteita ei edes tehty tuolla Valkeakoskella mitään pinaattilettuja. Mun mielestä ei tehty siellä. Ei, koska se on valmis ruoka, semmoinen, niin se tehdään silloin siinä tapauksessa vissiin Sahalahdessa. Saatan valehdella ja nytkin se voi olla ihan jotain muuta. Enkä mä tiedä, miten koko tämän tehtaan laita nyt sitten on. Kun sen tehtaanjohtajankin kävi niin huonosti, tai sen niin, tuossa talvella. En tiedä, miten mahtaa olla. Eikä mua itse asiassa enää paljon kiinnostakaan se tässä kohtaa, kun en ole ajatellut mennä ikinä sinne, eikä siellä tarvita ketään töissä, kun ennen vanhakin vissiin pisti sieltä siinä vaiheessa pois, niin ei tarvii sitä ajatella semmosia asioita. Mua kiinnostaa vaan ainoastaan se, että mä en halua itse hirveästi syödä valmisruokia. Ja toisekseen nekin, missä sitten mitä tulee syötyä, niin mieluummin haluaisin tietää, että mitä niissä on käytetty. Ja onko niissä käytetty hirveästi näitä lisäaineita ja mitä kaikkea lisäaineita sinne sitten on käytetty. Niin se olisi mun mielestä hirveän oleellinen tieto. Ei mua kiinnosta sitten enää niin kuin mikään muut tämmöiset seikat, että mitä tehdään missäkin sitten jolleen. Koska kyllä ne nyt tietää, minkälaisia yleensäkin parhaankin tehdas on. Se mitä kotona tehtyä vastaa. Ei se voi vastata. Avuttomminkin kotikokki tekee varmaan parempaa kuin missään tehtaalla. Tai, no okei, en mä tiedä. Jos on semmosia ihmisiä olemassa, jotka osaa polttaa perunat pohjaa, kun ne ei pistä sinne kattilaan ollenkaan vettä. Ja ne keittää perunat kuivilta, niin kyllä mä luulen, että joo, ehkä silloin saattaa olla, että tehdassapuska voi olla pikkasen parempaa. Katoinpa vaan, että kuinka paljon tässä on aikaa enää höpistä, mutta joo, me ei tässä hirveästi ole kyllä. Niin. Toi ruoka-asia on aika tärkeä ihmiselle just sen takia, koska kyllä ihminen se on aika tärkeä elementti, mitä ihminen tarvitsee. Se sitä ilman pystyy elämään pahemmin. Tai voi olla aika ankeeta yrittää elää ilman sapuskaa. Voi tulla anoreksia. No okei, sekin on sairaus, ettei sitäkään pidä pilkata ketään anoreksiasta tai sitä ketään nyt sairastaa sitä, koska se on oikeasti sairaus, eikä ne sille mitään voi sille tulla. Mutta. Eipä tässä kai tänään sen kummallisempaa, että tulipa taas avottua päätään. No, sitten mitään hyötyä taikka ei, mutta avottua kumminkin päätään, koska niin kuin jollakin tavalla sitä, ettei aina mieti itsekseen kaikkia asioita. Ehkä joku sen muu sitten allekirjoittaa tai ei allekirjoita, mutta mulle se on ihan sama, se on mun mielipide ja muilla on toisenlaiset, mutta katsellaanpa taas myöhemmin.